Jes, eli tosiaan aiheena on seuraavaksi helppolukuiset kirjat ja realistiset lasten romaanit, realistiset hipsuissa, koska nämä lasten romaanit on no, realistihkoja, ei, ei ne oikein, oikein sitä tota, määritelmää kaikki täytä. Tota, mä pahoittelen jo valmiiksi, että todennäköisesti tullaan menemään muutama minska yliajalle, vaikka kollegat sanoivat, että älä mitään pahoittele, mutta mä pahoittelen, pahoittelen silti, että ei kukaan tunne tota, pahaa mieltä siitä, että tosiaan päästään ruokkikselle ehkä pari minskaa myöhässä. Viime vuonna noita lasten romaaneja ilmestyi yllättävän paljon, eikä sitä otettu sitten oikein tässä aikataulutuksessa huomioon. Niin, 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 täällä samalla ajalla mennään, mutta kirjoja vaan on aika paljon. Olen tosiaan Elisa Martinen ja kirjastohoitajana täällä Metson lasten ja nuorten osastolla. Kymmenes vuosi alkoi juuri ja tämä on mun seitsemäs kerta, kun mä esittelen tätä kokonaisuutta. Tuossa tommonen esittelydia minusta. Mutta mennään tosiaan nyt mahdollisimman nopeasti itse asiaan, niin päästään, päästään tota Edes suunnilleen siinä aikataulussa eteenpäin. Eli tässä on sitten niin kuin perinteisesti aina aloittelen näistä helppolukuisista, niin tässä on kotimaiset uudet helppolukusavaukset Ja uusilla avauksilla tarkoitan siis sitä, että ne eivät ole minkään sarjan jatko-osia, vaan tämmöisiä saattaa aloittaa uuden sarjan tai, tai sitten on tämmöisiä itsenäisiä kirjoja. Näistä tota helpoin ehdottomasti. Ihan semmoisia, näissä ei tosiaan näissä helpolukuisissa ollut siis mitään yhdistävää tekijää tai teemaa, mitä tässä pystyisi niin nostamaan. Kaikki on hyvin, hyvin semmoisia eri tasoisia ja tyyppisiä. Näistä ehdottomasti helpoin on toi Maria Kuutin Mennään pilkillä. Ja nyt sitten on jännityksen aiheena, että näinkö saadaan toi kamera. Yes. Mä aion näyttää paljon kuvia. Toivotan, että toi dokumenttikamera hienosti pelittää. Tässä tota, mennään jo pilkille kirjassa. Ei ole siis ö, tavuja eikä, eikä tota, noita tikkukirjaimia, mutta tässä on tosi tämmöinen niin suurikokoinen tämä kirjasin ja hyvin vähän tekstiä aina sivulla. Ja noi, tota, Apua pluntaan Elina ja sun kuvitus on tuommoista suurikokoista, ja sitä on joka sivulla, eli tämä on, tämä on hyvin semmoinen, tai ehdottomasti tosiaan näistä semmoinen helpoin ja nopein. Ja tykkäsin tästä kirjasta muutenkin tämmöisenä aiheensa puolesta, eipä ole tämmöistä pilkkimisestä aiemmin helppolukuisia kirjoja tullut. Tämä oli kiva. Tässä siis tosiaan ää, tämmöinen ää, apua apua ilmarin nime, niminen tyyppi, ei meinaa pysyä pöksyissään, kun pitäisi päästä pilkille, mutta isä vaan laittaa ruokaa ja syö ja ottaa päikkäreitä, mutta onneksi sitten vaari rientää hätiin. No sitten siinä äskeisessä tosiaan siinä mun diaesityksessä oli esillä niitä kirjakärpänen ja lukupalatsarjan uudet avaukset, niin niistä mun lempari oli tämä Tuula Kallion ja Menja Virpi Pennan rapiseva reppu. Näissä on sitten tosiaan sekä tässä kirjakärpäisessä että lukupaloissa sitten vähän enemmän jo tekstiä kuin mitä tuossa mennään jo pilkille kirjassa. Nämä on sitten jo ihan himpun verran ehkä haastavampia kuin mitä, mitä se oli. Ja näissä ei tosiaan myöskään siis ole olettavuja tai, tai isoa tekstiä. Tässä rapiseva reppukirjassa tota, yhtä innokkaasti kun äskeisessä kirjassa odotettiin pilkille lähtöä, niin Samuel odottaa koulun alkua ja hän herää jo viideltä aamulla. Viideltä aamulla ensimmäisenä koulupäivänä, kun ei hän sitä nyt eka luokalla myöhästyä saa tosiaankaan ekana päivänä, niin hyvissä ajoin on valmistauduttu sinne koulun lähtöön. Tämä oli hauska ja tykkään tästä Virpipenan kuvituksesta. Kaikki ne tosin on aivan ok ne uudet kirjakärpäset ja lukupalat, että ei tämä nyt oli niistä vaan mun suokkari. Mm, no, melkein yhtä paljon tekstiä kuin noissa kirjakärpäsissä ja lukupaloissa on sitten tässä ympyräiset sarjan pomppupansku. Minä olen pomppupansku ja innostun helposti. Nämä Ympyräisethän on tuttu, tuttuja tyyppejä noista kuvakirjasarjasta ja tämmöistä tunnetaitokirjaa, mitä nyt on ihan hirvittävän paljon tullut. Öm, niin nyt nämä ympyräiset on sitten jotain, tietokirjoikin on tainnut tästä, tähän sarjaan tulla, mutta nyt sitten tämmöinen helppolukunen. Öö, tässä tosiaan tämmöinen supervilkas pomppupansku saa ystävänsä raivon partaalle jatkuvalla sinkoilullaan. Ja välillä näissä kuvituksissa puhutellaan, puhutellaan sitten tätä lukijaa. En osaa rauhoittua, tiedätkö tunteen? Ja sitten on tämmöisiä niin kuin neuvoja, että mitä siinä kohtaa pitäisi tehdä, pysähtyä ja rauhoittua ja niin poispäin. Öö, ja siitä kirjan lopussa on oma osio vanhemmille. Mä en niin välitä tästä ympyräisten kuvituksesta ja sitten tämä tämmöinen kasvatuksellisuus tietysti näistä paistaa, paistaa läpi, mutta jos tämmöisistä on jollekin ihan tosissaan jotain apua vaikka ylivilkkauteen, niin hienoa tietysti, mutta itselleni tuo ympyräiset ei, ei uppo niin kuin harvemmin nyt noin tunnetaitokirjat, mitään ihan älyttömän laadukkaita on. No Sitten näissä lopuissa mun helppolukuisissa ö, kotimaisissa on jo vähän enemmän tekstiä. Ö, Lilli ja Villi polkupyörä, Juha Mäntylän, niin on tosi paljon tätä. Mä jotenkin ajattelin, että tämä kirja olisi hyötynyt tosi paljon semmoista karsimisesta ja kuvien lisäämisestä. Tota, Semmoisena, semmoisena ehkä niin kuin mennään jo pilkille tyyppisenä, että olisi ollut hyvä, hyvin vähän niin kuin tekstiä ja, ja enemmän näitä kuvia. Kuvitus on kivaa, mutta tosiaan sitä on vähän ja tekstiä ihan hirvittävän paljon, että toimii varmaan semmoisena täsmäkirjana tota tämmöiseen polkupyöräopetteluun ja ääneen luettuna varmaan. Nämä no nostan nämä nyt tähän vaan esille näistä en sen enempää puheelle. Tuula Kallioniemen Pipopuussa on tämmöisiä alakoululaisten koululaisnovelleja. Tässä Annika Eräpuron Hot ja tähdellen on Timantti, niin se on semmoinen fantas, fantasiatyyppinen seikkailukirja, jossa koitetaan pelastaa valtakunta tämmöiseltä Dissa-nenänvarsi-nimiseltä pahikselta. Ja sitten Lauri Hirvosen kesäkioskissa puolestaan perustetaan kesän ajaksi tämmöinen kiska rahan keräämistä varten. Nämä päähenkilötyypit, niiden täytyy päästä Roomaan, sillä tämän Emilia-päähenkilön koira on karannut ja sitten he päättelee, että se on karannut Roomaan ja matkarahat pitää saada kasaan, niin perustetaan kesäkioski. Aivan kivoja nämä kaikki. Ei jotenkin tullut, tullut mitään semmoisia, ylipäänsä jotenkin tässä mun setissä musta tuntuu, että ei tullut mitään semmoisia, mitä mä olisin hirveästi inho, inhonnut, joko musta on tullut pehmeä tai kirjat on parantunut, mutta että nämä on kyllä kaikki oikeastaan, mitä mulla tässä on, niin ihan semmoisia ok vähintään. Joka tapauksessa näistä kotimaista helppisavauksista, jos tätä nyt sellaiseksi voi sanoa, niin mun lemppari on ehdottomasti tämä Pets Agentsin lemmikkifriendien tämmöinen esisarja anteeksi, Spets Agent sarjan esisarja nimeltään Lemmikki Friendit. Se pääsarjahan on siis Katie ja Tiibot. Ja tämä tosiaan tämä Lemmikki siis sijoittuu aikaan ennen sitä Tiibot-robottia. Ja, ja tähän sarjaan on siis tulossa neljä kirjaa ja jokainen kirja on keskittynyt johonkin tämän Katieen niin lemmikkiin. Ja tässä ensimmäisessä osassa sit kerrotaan, kuinka hän saa ensimmäiset lemmikkinsä rotat ö, Bitin ja Moodin. Tämä oli siis tosiaan tämän kirjan nimi, Pitti ja Moodi. Äm, tässä esisarjassa tämä Kati ee on vasta kuusivuotias, ja ennen kuin mä sain tämän kirjan käsiin, niin olin ajatellut, että voisikohan tämä olla vähän niin kuin helponnettu versio siitä, siitä niin kuin varsinaista sarjasta, että olisiko vähemmän tekstiä, enemmän kuvia, mutta ei, kyllä tässä on ihan, ihan tota yhtä paljon tota kuvitusta ja tekstiä mielestäni. Niin ehkä nyt himpun verran saattaa olla vähemmän, mutta se on kyllä ihan tosi, Tosi niin kuin small potatoes, ei mitään suurta eroa. Tota, äm, mutta joo, tämä on siis ehdottomasti niin Petsäkentzin ystäville, ystäville tämä sarja. Mä rakastan tätä niin kuin herkullista värikylläistä kuvitusta. Varmasti jakaa mielipiteitä, uskoisin, että ehkä ihan kaikki ei ole siitä niin innoissaan, mutta mä rakastan tätä. Ja tänne on päässyt siis mukaan myös Kallion kirjasto. Ja, tota, Öö, kun tämä Katie käy etsimässä tietoa robotiikasta, ja siellä tämmöinen Kalle kirjastonhoitaja auttaa häntä. En tiedä, onko tällä Kallella jotain esikuvaa siellä Kallion kirjastossa. Kertokaa mulle, jos on, koska tämä on jotenkin tosi hauskanolenen tyyppi, tämä Kalle. Tämä on niinku tämän kuvituksen ja tarinan perusteella hyvin tämmöinen ystävällinen ja örkeistä kiinnostunut hevari. Tässä on ihana kuvitus. sitten katsotaan taas, kuinka pääsen takaisin. Wow, sehän meni hienosti. Jatketaan eteenpäin. Tässä tosiaan siis nämä kotimaiset vielä samalla dialla. Aa, joo, ja tosiaan mä en osaa laittaa ikinä, mä en osaa tehdä niin hienosti, että laittaisi jotenkin, että parhaat on ollut nyt nämä tai jotain. Mä koitan aina miettiä sen kautta just, että, että mitä tota, mitä niinku vinkkaisin tiskissä tai, tai hyllyjen välissä tai ryhmäkäynneillä, niin nämä nyt ainakin on sellaisia, mitkä selvästi menee, menee niin tavallaan sille omalle vinkkauslistalle. Sitten niihin käännöksiin. Äh, eli sama setti sitten, noita käännöskirjoja, no äsken tuli siis kotimaisia, niin tässä käännökset. Ja tota, näistä nyt sitten ihan ehdottomasti helpoimmat on nämä tämmöiset trendy kaksi kirjaa. Oh, no niin, mäpäs vaihan tänne taas sen. Tänne taas sen. Tän. Eli tosiaan Pokemonia ja Minecraftia Tuli tuonne helppolukuisiin tämmöiset sarjat, ei ole siis aiemmin helppolukuisissa muistaakseni ollut kummastakaan aiheesta. Ja näissä nyt on sitten tosiaan keskitytty ilman muuta tähän kuvitukseen, ja tarinat on sitten vähän semmoista ja tämmöistä. Ei ne nyt ihan älyttömän huonoja ole, tai sanotaan nyt, että, että voisi olla varmaan huonompiakin ne tarinat, mutta että näissä on selvästi nyt keskitytty olennaiseen, eli siihen kuvitukseen. Ja se on varmasti niin kuin kohderyhmälle niin kuin, niin kuin toivottavaakin, että tarina tulee sitten vähän pakollisena pahana. Ja näissä siis seikkailee yllättäen S ja pikatsu Tutut tyypit lähtee junamatkalle ja tässä Minecraft ylämaailman oliot puolestaan sitten etitään. Tässä on siis apua apua. Ne oli nimeltään Emmi ja Bitti ja ne etsii sitten tälle Emmi-tyypille lemmikkiä. Menee tietysti kuin kuumille kiville molemmat tuolla, tuolla hyllyjen välissä. sitten oli pari ihan selkeästi tämmöistä tytöille suunnattua kimalle kirjaa. Kumpikin kimaltelee kuin mikäli ei aurinko tai tähti. Öö, tota, toisinpäin. Tämä tota, Mirabelle rikkoo sääntöjä. Tota, sijoittuu tuonne samaan maailmaan kuin Isadora Kuu on tosiaan tämä Harriet, Harriet Muncaster sen kirjoittanut. Ja tässä tosiaan nyt sitten vaan on Samaan tapaan kuin tuossa Isadorakuussa ollaan puoliksi sitä ja puoliksi tätä, niin tässä nyt sitten Mirabelle on puoliksi keiju ja puoliksi noita. Ja hän käy ainoastaan tämmöistä tytöille suunnattua noita koulua. Ja tässä se nyt sitten hirveästi rikkoo sääntöjä, kun kouluun ei saisi tuoda omia taikajuomia, mutta tuo kuitenkin. Ja, ja, ja sitten se taikajuoma kaatuu, taikajuoma pataan ja tapahtuu aivan kamalia asioita, kun kaikille kasvaa hirveän pitkät hiukset. Näin, kuinka järkyttävää. Ja sitten tämä on ihana seikkailusarja, yksi sarvinen taika metsässä ää, Niminen Opus siis aloittaa tämän ihanan seikkailusarjan, tai niin mä kuvittelisin, että ihana seikkailusarja on nyt sitten tämän sarjan nimi. Tämä on just niin ihanaan kimaltelevainen ja pörröinen kuin vaan toi kansi antaa ymmärtää, ja varmasti sateenkaaripuklu saattaa tätä lukiessa päästä paatuneimmilta lukijoilta. Tota, tässä siis nämä kolme kannen tyttöä, eli Stella, Lilja ja Pihla, ovat Lumotun saaren vartijoita ja auttaa Lumotun saaren asukkaita, eli erilaisia taikaolentoja erilaisissa hätätilanteissa. Ja tässä nämä tytöt saa sitten niin kuin hälytyksen, että tämmöinen vauhko yksisarvinen juoksentelee metsässä. Ja sitä pitää lähteä sitten ihmettelemään, että mikä sillä mahtaa olla. Ja sitä ennen tietysti pitää kerätä kasaan kaikki tarvittavat kampeet ja rompeet ja, ja, siinä lähdössä kestä. Ja tietenkin ennen lähtöä pitää käydä tota, vaatekaupassa, koska eihän ilman vaatteita, tota, oikeanlaisia vaatteita voi mihinkään pelastushommiin lähteä, niin sitten tässä on tätä tämmöistä tota, tota, soppailumeininkiä myös. Jos tästä jotain semmoista hyvää hyvää koittaisi sanoa, niin siis varmaan menee niin tälle kohderyhmä, kohderyhmälle niin uskoisin tosi hyvin, hyvin kaupaksi, mutta sitten tässä on tämmöistä niin moninaista ö, henkilökuvastoa, mitä, mikä on aika harvinaista mun vielä näissä, näissä tota helppiskirjoissa. Mm, no ehdottomasti mun suokkari näistä, käännös helppiksistä oli kuitenkin sitten tämä ruotsalaisten tekijöiden Anna Eeringin ja Moa Graafin Silli ja Uusi vauva. Tämä on hyvin saman niin kuin Tapani kaisakirjat, joita rakastan, sekä toisen ruotsalaisen tekijäparin, eli Josefine Sandströmin ja Emma Göttnerin äh, saagan seikkailut. Tämä on hyvin tämmöistä tunnepitosta ja herkkää ja kuvitus saman hi, semmoista hienovaraista ja vireistä. Tämä Silli, kirjan päähenkilö eli Hugo Virtala on vaarinsa luona hoidossa, sillä vanhemmat on lähteneet sairaalaan, kun on syntymässä perheeseen uusi vauva. Silliä tietysti jännittää ja hermostuttaa hirveästi, että muuttaako tämä tuleva pikkusisarus kaiken, huomaako kukaan enää tätä silliä. mutta tämä Sillin vaari on siis aivan ihana jotenkin tyyppi ja tosi semmoinen turvallinen, ihana isovanhempi, kun vaan voi tälle sillille olla. Ja hän saa sitten tämän sillin ajatukset vauvasta muualle yhdessä mantavuohen kanssa. Ö, mutta kyllähän se vauva sieltä tosiaan vääjäämättä tulee. Ja lopussa en pystynyt sillitsemään itseäni, vaan porasin taas räkäposkella, kun elin tämän sillin mukana tunteiden vuoristoradassa. Tämä silli on kuusi vuotias, eli vähän ehkä liian pieni, että voisi koululaisille vinkata ne yleensä karsastaa kaikkea, jotka niitä pienempiä ei semmoisista enää haluta lukea. Ee, mutta ehdottomasti täsmäkirja siinä, kun kysytään tämmöistä perheenlisäyskirjaa, niin tämä on semmoisen ääneluku Matskua. Ee, on saanut jo jatkoa, Silli aloittaa koulun ja lisää on tulossa. Ja tässä nyt vielä tästä ihanasta kuvituksesta tämmöinen näytepala, missä Silli ja Vaari on lähteneet uimaan. Ja siellä on sitten noin termari, kaakaut mukana. Tosi ihana, jos tämmöisestä, tämän tyyppisestä tykkää ja kuka ei tykkää. Jos ei tykkää, niin on sielultaan jotenkin kipeä. Ja tässä nyt vielä nämä, noista nyt ei ole paljon sanottavaa komissariotassusta ja tipujengistä. Ei nekään nyt huonoja ollut, mutta ei nyt mitenkään noussut, kyllä, no, noussut sieltä. Komissariotassu on tuommoinen poliisikoirakokeilas ja sitten tipujengissä tuommoiset neljä tipu. Veljestä asuu, asuu sitten semmoisen tämmöisen omakotitalon takapihalla ja tässä ne sitten pelkää tuommoista pallokrilliä. Joo. Ja näistä nyt tosiaan sitten, että vaikka nyt niin välittänyt noista Pokemonia Minecraft-tarinoista, niin kyllä ne silti silleen menee varmaan ainakin hyllyvälivinkkaukseen, jos sen nyt varsinaiseen mihinkään vinkkaussettiin otakaan, samoin kuin sitten noin noi, noi kaksi, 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 muuta tuolla. Että varmaan, varmaan tuota, tuu niitä, niitä kuitenkin vinkkaamaan. Ja sille on sitten tosiaan, tosiaan semmoinen täsmä, tuommoiseen kysymykseen. No sitten päästään näihin romaaneihin, eli realistiset lasten romaanit, ja vieläkö mä on papereissa kartalla. Olen öö, on taas koittanut löyhästi laittaa erilaisten teemojen alle. Ja edetään tosiaan sen mukaan, että lähdetään vähän niin kuin sitä ikäjärjestyksestä nuorimmasta sinne vanhempaan kohti edetään, että, että minkä ikäisellä näitä voi suositella. Toki nämä heilahtelevat ihan miten sattuu ja, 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 sehän nyt on aina vähän kunkin oma, oma ajatusta, minkä ikästä millekin suosittelee ja, ja, kaikki on tietysti erilaisia niin kuin meidän, meidän yleisö, siis tota, asiakkaamme. Öm, tota, mitään sellaisia uusia ilmiö, ilmiöitä tai trendejä ei näissä niin kuin romaaneissa noussut. Ö, yhteiskunnallisia teemoja, kuten ilmastonmuutosta, koronavirusta ja muuta, niin ei näissä lasten romaaneissa näkynyt ollenkaan oikeastaan. Ehkä saattaa tietenkin jossain jatko-osissa olla, mutta niitä kun en lukenut, niin en, en sitä sitten tiedä. Olisiko yhdessä kirjassa mainittu korona? Öm. No semmoinen, mikä nousi aika monessa tarkalleen ottaen seitsemässä kirjassa esiin, on niinku yksin huoltaja vanhemman kanssa asuminen. Ja niin kuin ajattelisi, että tämä on aika semmoinen niin aivan normaali, normaali, asumismuoto, niin näissä kaikissa seitsemässä kirjassa, joissa sitä on niin mainittu, niin siitä myös jollain tavalla niin kipuillaan. Mä sitten kertoilen niistä tuossa lähempänä tai kun päästään niihin. Ja tosiaan Tuijan kanssa on tehty semmoinen jako, että Tuijalla tulee sitten olemaan se kenrekirjallisuus ja muutama tämmöinen ehkä rajatapaus. Ö, ja sitten tota, Riinalla on huomenna puolestaan noin nuorten, nuorten ö, realistiset romaanit. Ja Riinan kanssa on tehty semmoinen jako, että Riinan päähenkilöt on yläkouluikäisiä tai sitä vanhempia. Ja nämä mun on sitten alakoululaisia tai sitä nuorempia. Yes. Nämä kolme kirjaa on tosiaan nostanut tähän ääneen lukudialle, sillä näissä on kaikissa asioita ja teemoja, joita on varmasti hyvä yhdessä jonkun vanhemman kanssa käydä läpi ja keskustella. Kaikissa on tosi kaunista kieltä ja herkkää oivaltavaa kuvitusta. Ja kaikki on semmoisia, että tuskin tulee lapsi ainakaan ihan hirveän hanakasti tarttuneeksi itse. Tulkaa ihmeessä kertomaan, jos. Jos näin käy, tai olette kuullut jotain niin kuin lasten kommentteja. Mä en ole kuullut näistä vielä niin kuin lapsilta mitään mistään. Yes, ja nämä on kaikki se tosiaan kotimaisia. Tokikin tämä Finlandia-voittaja näiden Safrön siskosten kirjoittama Kirahvin sydän on tavattoman suuri. On siis, he asuvat nykyään Malmössä. Mutta mennäänpä näihin tota tarkemmin. Joo. Totta, eli kirahvin sydän on tavattoman suuri, ja kuten jo tuossa sanoin, niin kiitos muuten Ruoveden kirjastolle, joka tämä mulle lähetti ihan super lyhyellä varoitusajalla. Sain sen tähän esille myös. Tosiaan voitti siis Finlandian, Finlandia tämä kirja, ja tämä on hieno, ja tässä on tosi kaunis kuvitus, ihan ilman muuta. Tämä kirjan päähenkilön Vega, Vegalla on hirvittävän hyvä mielikuvitus. Ja se niin kuin on tavallaan tämän kirjan semmoinen ydin, ydin, että hän tota, vaikka asuu kahdestaan aika hiljaisen olosen isänsä kanssa, niin Vega ei tunne itseään kovin yksinäiseksi, sillä hänellä on hirvittävän paljon näitä mielikuvitusystäviä siellä kotona. Onneksi kuitenkin Vega löytää kirjassa myös ihan oikein ihmisystävän ja myös tämmöisen kirjekaverin. Ja yhdessä Vaarin kanssa Vega lähtee selvittämään tässä siis yhdessä ystävänsä ja vaarinsa kanssa lähtee selvittämään, missä äiti mahtaa tällä hetkellä olla. Äiti siis tosiaan ei, Vega ei tästä äidistään tiedä, tiedä yhtään mitään. No Vega on siis keksinyt, että äiti, että ainoastaan tämä hänen äitinsä pystyy sulattamaan tämän hänen isänsä, jonka tämä uusi tyttöystävä on Vegan mielessä jäädyttänyt. Siinä on uusi pahis tyttöystävä. Öö, öö, erityisen ilahduttavaa tässä kirjassa on nämä tota, luput, lukujen nimet, sillä jokainen tosiaan kertoo jonkun faktan maailman ihmeistä, joten kirahvilla ei ole äänihuulia ja kirahvin kieli on sininen ja näiden faktojen avulla se, tota, hienosti pärjäsin yhdessä pelissä, jota juuri Liisan kanssa pelasimme. Arvaatko mikä eläin? Niin arvasin, kun sininen oli kieli, että kirahvihan se on. Joo, mutta tosiaan, että tämmöisiä faktoja, hyvä, ne on hauska, hauskat niin kuin ajateltu lukujen nimiksi. Öm. tässä kuvituksessa tämä on tosiaan tämmöistä hyvin tumma, tumma sävyistä, paljon näitä yksityiskohtia ja ihania näitä mielikuvitustyyppejä on jokaisessa kuvassa. Tämä on kuitenkin tosiaan, kuten sanottu, tämmöistä tummaa, ja itse tämä kirjakaan ei ole mitenkään hauska tai kepeä. Tämä ei tosiaan niin ole mitenkään naurattava. Tässä ei ole semmoista niin kepeyttävää, vaan tämä on aika semmoinen tumma sävyinen, ainakin minun, minun mielestäni. Ja tota, vähän pisti korvaan, kun se Ernest Lawson sanoi siinä palkintopuheessaan, tässä Finlandia-puheessaan, että olisi lapsena lukenut tämän uudestaan ja uudestaan, niin minun on hirveän vaikea uskoa, että kukaan lapsi tähän itsestään ja yksikseen tarttuisi uudestaan ja uudestaan. Mutta voi tietenkin olla mahdollista sekin. Ja ärsyttää vähän se, että tässä vahvistetaan tämmöistä niin kuin ilkeää äitipuolimyyttiä ilman mitään perusteetta entisenä uusperheen jäsenenä, entisenä tämmöisenä äitipuolityyppinä, niin mua jotenkin hirveästi <tosio> sieppasi se tota, tämän vegan kielteinen suhtautuminen tähän isän uuteen tyttöystävään tosiaan ilman mitään varsinaista syytä. Ja se oli vähän ankeella luettavaa. Varmasti jossain uusperheessä niinku todellisuuttakin, mutta luojan kiitos ei siinä omassani ollut, vaan otettiin ihanasti vastaan. No joo. Mutta hieno ehdottomasti kirja, siitä ei pääse yli eikä ympäri. No sitten Johanna Hulkon seikkailijat, ruusu ja säde. Tämäkin on upea, hieno, hieno, herkkä kirja. Tässä on tosi lyhyet luvut ja kauniit kuvat, mutta varmaan myös haastava just ehkä lasten itse tähän tarttua, kun katsotte tätä kansikuvaa. Ja, ja en tiedä oikein, minkä, kenelle tätä sitten suosittelisi. Ehkä parhaiten tosiaan ääneen luettuna alle kouluikäisille ja pienille koululaisille. Nämä tota, päähenkilöt Ruusu ja Säde. Ö, Kirjan päähenkilöt on alle kouluikäiset ystävyykset, jotka, ystävykset, jotka leikkii Oulun Raksilan lähiössä, mutta sen sijaan, että he leikkisivät pihoilla, he ovat ottaneet käyttöönsä katot. He viettävät tosiaan jopa öitä näillä katoilla. Oulussa toki edelleen on tämä Puuraksilan lähiö, mutta kirjan tapahtumat sijoittuu ö, kuitenkin sitten tuonne historiaan, jossa lähes kaikki talot lämmitettiin puilla ja hiilellä, ja tässä sattuukin kamala onnettomuus, kun palo syttyy näiden tyttöjen neuvokkuuden ansiosta tuhot jää kuitenkin vähäisiksi. Tämä on tosiaan, tässä näkyy, että nämä luvut on lyhyitä. Tämä on nopea lukuinen, mutta tosi tämmöinen tunnelmallinen. Ja käsittääkseni sekä Johanna, kirjailija Johanna Hulkolla että kuvittaja Sanna Pellitsioonilla on omakohtaisia kokemuksia ja muistoja tuolta Raksilasta. Ja sen kyllä huomaa tässä lähiön kuvauksessa ja kuvituksessa. Tomi Kontion ja Elina Varstan isäni on hipsteri, oli arvit Lyydekken ehdokkaana. Tämä on oikein kiva lastenkirja aikuisille. Tämä tota, Nuutin ystävä Selman äiti on sanonut Selmalle, että Nuutin isä on hipsteri. Ja Selma tietenkin kertoo tämän hipsteriasian myös Nuutille, jolla ei ole aavistustakaan, mikä tota hipsteri on. Ehkä joku lintu kenties, mutta kuinka tämä isä voisi sellainen olla? Tämän kirjan huumori uppoo takuulla nimenomaan tämmöisiin hipsteri joilla on parta, polkupyörä, pressopannu, blenderi, LP-levy, valikoima sekä chat kustoo, pipo. Mutta kuinka he, niin kuin hyvin tai helposti tämä uppoo sitten lapsille, niin vaikea sanoa. Tämä uuti on nelosluokkalainen, mutta vaikuttaa mun mielestä ehkä vähän nuoremmalta tässä kirjassa. Ää, menee varmasti tota, just parhaiten äänenlukukirjana ehkä noin kolmos, niille kolmos-nelosluokkalaisille. Ja tämä Kontio ja Varsta kombo on siis aivan lyömätön. Rakastan tätä kontion kieltä ja vars, Elina Varstan kuvitusta. Tosiaan tässä kirjassa on siis perheen äiti kuollut ja molemmille näille jäljelle jääneille tyypille to, tietysti tosi kipeä asia ja keskusteluyhteys välillä vähän vaikeaa, niin sitä tässä, sitä tässä sitten kipuillaan. Ja tässä tätä ihanaa Elina Varstan kuvitusta. Tosi kaunista ja semmoista tunteisiin käyvää jo pelkkä kuvitus teksti tietysti myös. No niin, sitten taas tuolta ja eteenpäin. Näissä kirjoissa on sitten tosiaan näkökulma eläimellä. Öm. Myös näistä kirjoista osa sopii varmaan hyvin äänenlukukirjaksi, niin kuin toi Nollis esimerkiksi ja Otson syksy, mutta varmasti menee myös niin kuin itse luettuna noin kakkos-nelosluokkalaisille. Nämä Kaurajengi ja Nollis sijoittuu molemmat maatilalle ja kummassakin seuraillaan elämänmenoa ja ihmisten outouksia niiden maatilan eläinten kanssa. Päähänpistoja aloittaa tuommoisen kaurajengi ja siinä tämmöinen suklaaponi on sitten kertojana perhe muuttaa maatilalle, jossa sanotaan, että siellä kummittelee ja, ja sitten tota, nämä hevos, hevosystävykset alkaa sitten ja poni, poniystävykset selvittämään, että mikä tämä mikä tää aave oikein on. Ne muodostaa tämmöisen huippuhaamuagentit jengin. Ja näin. No sitten tämä Marja, Tuomas Marjamäen ja Antti Nikusen nollis, maailman ainoa nollasarvinen voitti maanantaina Arvit Lyydekken palkinnon. Ja tämä sisältää siis seitsemän kertomusta maatilalta. Eli yksi tarina periaatteessa viikon jokaiselle päivälle, jos haluaa jakaa. Ja tässä kirjan kannessakin lukee, että iltasatu viikon jokaiselle päivälle. Tämä ei mun mielestä ollut mitenkään iltasatukirjamainen, mutta toki sitä sellaisena voi käyttää. Tässä maatilan asioita seurataan erityisesti tämän, tämän Unikkohevosen ja Sahrami Aasin näkövinkkelistä ja tässä kirjan ensimmäisessä luvussa tämä Unikko tosiaan tituleeraa itsensä nollasarviseksi ja haluaa, että häntä kutsutaan nollikseksi. Ja tämä sah Sahrami Aasi ei halua jäädä Pekkaa pahemmaksi ja päättää olevansa raidaton seepra. Ja tosiaan tässä jokainen luku on oma tarinansa eli ei ole tämmöinen jatkuva juotin, juoninen ja tosiaan kaiken näköistä sekoilua siellä maatilalla sitten onkin myös tässä yhdessä tarinassa tota Ö, liikutaan Aaveitten jäljillä, että jotenkin <tosikin> antaa nyt maatiloista semmoisen kuvan, että siellä Aaveita nyt sitten on jokaisella. Ja tota, ö, lisäksi on sitten kummit, niitä ö, allergisia lapsia ja huuhkajia ja juoruja ja tämmöisiä aiheita näissä tarinoissa. Ja kuvitus näyttää siis tältä. tämän tota, Antti Nikusen. No, mulle ei tippunut tämä nollis oikeastaan yhtään, en niin kuin näistä tarinoista niinkään välittänyt, että kuvitusta suorastaan inhosin, mutta voitti palkinnon, joten jollekin selvästi tippuu. Lukekaa tekin, ja jokainen tietysti muodostaa oman mielipiteensä, että tämä oli vain minun henkilökohtainen. No sitten oli tosiaan kaksi näitä kirjoja, jotka sijoittuu puolestaan metsään suurimmaksi osaksi, eli Kirsti Kurosen ja Karolina Pertamon Otson syksy, ja sitten toi Nadia Sirenin Outo metsä. Mitään muuta yhdistävää tekijää näissä ei oikein olekaan. Otson syksy eli yskysnosto on siitä jännä pieni kirja, että se alkaa lopusta ja loppuu alkuun. Ensimmäinen luku on siis numero 20 ja viimeinen luku 1. Ja tämä kirja toimii ihan yllättävän hyvin niin. Tämä Otso on kahdeksanvuotias karhumpentu, joka käy koulua muiden metsän eläinten kanssa. Ja tämän kirjan kantavana teemana onkin niinku kaverisuhteet, kun luokalle tulee uusi oppi Pilas ö, siili nimeltä Piikkis ja tämä Otson ystävä Onerva Orava muuttuu sitten niin mustasukkaseksi, että alkaa kiusata ja syrjiä tätä Piikkistä. Lisäksi tässä kirjassa vietetään muun muassa Otson syntymäpäiviä ja ihmetellään kanssa koulun kummitusta. Hauska yksityiskohta on, että Otson isä kuin Joda puhuu. Tämä on tosiaan tämmöinen pienikokoinen ja tässä on Karolina Pertamon kiva kuvitus. Tämä on kanssa aika tämmöinen nopealukuinen. Tässä on näkyy, tämä on heidän opettajansa päästäinen ja tässä sitten yksi luokan oppilaista hirvi. Ja täältä vielä toinen. Tässä näkyy koko se kaverijengi, kun siellä katsellaan, kenen tikku tulee sillan alta ensimmäisenä. No, Outo metsä alkaa suurkaupungista, mutta kun päähenkilöt, eli kettusisarukset Ted ja Nancy suututtavat kulmakunnan inhottavimman kissan, prinsessa Napin, päättää he lähteä litomaan ja päätyy tänne Outo metsään. Ja Outo metsässä kaikki on nimensä mukaisesti outoa tai ainakin tosi erilaista kuin suurkaupungissa. Tämä Ted, joka ei ole oikein siellä suurkaupungissa, pärjännyt eikä siellä viihtynyt, niin on täällä outometsessä enemmän kotonaan ja saa jopa ensimmäisen oman ystävänsä. Tässä kannessa luvataan, että tämä on hauska ja anarkistinen ja kerrassaan posketon. Ja sitä se aika pitkälti on, vaikka sekä tämä että se Otson syksy sijoittuu molemmat metsän ja kummassakin on hahmona metsän eläimiä, jotka tekevät tämmöisiä ihmismäisiä asioita, niin näiden kahden kirjan tunnelman ero ei voisi olla isompi. Se Otson syksy on semmoinen hidas ja herkkä tunnelmainen, kun tässä autometsässä kohkataan ja sekoillaan pää kolmantena jalkana. Tässä vähän siitä makua. Tämmöinen mäyräjengi ajelee siellä tuommoisella autolla sekoillen. Eli tätä voi suositella esimerkiksi, mikä se on ketsuppi. Naama, mikä se on? Hajupommia, ketsuppinaava, on, onko se sen niminen se sarja? Varmaan sen tyyppiselle ja muulle tämmöiselle, joka tästä kohkaamisesta ja tommosesta, hauskahan tämä on, ainakin yrittää suurimmaksi osaksi olla, niin semmoiseen se. No sitten tämä koirakamut oli ihan yllätys, vaikka olin kuuluttu ja oli tätä kehunut ja Matti ainakin Kuudriitsissä, niin tota, ö, silti se niin yllätti, oli tosiaan aivan hyvä. Hyvä, vaikka tämä on ehkä vähän ankee ankee minusta, että saisi olla ehkä sekin tuommoinen vauhdikkaampi. Tässä nämä kolme koirakamua, Hugo, Lulu ja Kingi, jotka normaalisti käy tämmöistä kiltit kamut koirahoitolaa, niin eräänä päivänä kukin tahoilla kypsyy ö, omiin ihmisperheisiinsä ja päättää elää ihmisten säännöistä välittämättä. Ja siinä heitä opastaa tämmöinen tuhmuri koira, Napoleon. Nämä muun muassa ui suihku lähteessä ja uima-altassa ja juoksentelee kadulla ja tonkii roskiksi ja kaivaa kuoppia ja niin poispäin. Ihan hauskaa luettavaa, että mitä kaikkia koiruksia tämmöiset koira, koirakamut voi keksiä tämmöisenä tuhmuripäivänä. Jonkin verran ei kovin paljon mustavalkokuvitusta ja aika paksuhan tämä on, että ei tota ihan kaikkein nopea tai helppolukuisin ole tämä. Siinä on kaikki nämä kiltitkamut yhdessä rivissä ja sitten siinä tuhmuripäivänä tässä tuolta tuhmurikuva, niin siellä ne polskii tota, ihmisten uima altaas. Kuinka tuhmaa? Sitten mennään eteenpäin. Tässä nyt vielä nämä. Ah, onko laittanut vain yhden vinkkauksen? No niin, sillä mennään. Muutkin aivan ok. Sitten ollaan supersankareissa ja muissa lentotaitoisissa. Mm. Öö, näistä osa voisi olla jo vähän isommillekin lukijoille. Öö, nämä on periaatteessa kaikki ei, realistisia, mutta kaikkiin sekoittuu jotain fantasiamaisia elementtejä. Nämä Paavali-Pattinen ja Teräsmiespoika, no ainakin Paavali-Pattinen on tosiaan supersankareita, ja näissä kolmessa muussa lentäminen tapahtuu sitten muilla keinoin. Ja limaa, limaa ottamatta kaikki on siis kotimaisia. Mm. Paavali Pattinen, supernolo, supersankari oli Arvit Lyydekken ehdokkaana. Se alkaa vähän ankeissa merkeissä, kun 11 vuotiaasta Paavali Pattista kiusataan koulussa ja lisäksi hänen pappansa on kuollut. Onneksi suunta kuitenkin muuttuu aika nopeasti parempaan suuntaan, sillä samana päivänä kun tämä Paavali saa tietää, ettei hänen pappansa olekaan kuollut, vaan vale kuollut, sillä hän on supersankari ja tämä vale kuolema kuuluu tämän papan suunnitelmiin, niin samana päivänä Paavali saa siis tietää olevansa supersankari itsekin. Jotenkin tästä tarinasta on vähän vaikea sanoa, sanoa tota oikein mitään. Jotenkin jäi vähän semmoinen, ehkä mulla oli vain niin suuret odotukset. Suuret odotukset tätä tekijäparia Hannele Lampelaa ja Pasi Pitkästä kohtaan, jotenkin jäi vähän semmoinen nää olo ja sitten jotenkin vähän se asetelma siitä, että tämä vanha, vanha tota pappa ei olekaan kuollut, vaan valekuollut ja kaikki siellä maan päällä suree hänen poismenoa, mutta ainoastaan tämä Paavali tietää että totuuden, johon niin se vähän vaikea. Ö, mutta aksionia tästä ei missään tapauksessa puutu, vaan näihin supersankarihommiin lähdetään suunnilleen saman tien. Ja lisät vistiä tähän tuo se, että tarina kulkee eri aikatasoissa. Sekin saattaa olla joskus vähän haastava. haastava asetelma kyllä. Ja tosiaan tässä on siis Pasi Pitkäsen upea ja runsas kuvitus, mikä nostaa tasoa. Tässä siitä hyvin Pasi Pitkäs mäistä. Siellä sitä ollaan supersankarien tukikohdassa. Ja täällä lukee ainakin takakannessa, että upeasti kuvitetusta kirjasta on tekeillä myös elokuva. Jännittävää. Sellaista siis odotellessa. Mm. No tämä oli yllätys, tämä tota, toinen supersankarikirja. Tämä oli itse asiassa viimeinen, minkä luin näille kirjakutsuille. Sain sen itse asiassa vasta eilen luettua loppuun saakka. Ja tämä oli yllättävän hyvä. Tässä tuli melkeinpä minun yksi No, sanotaan ainakin tuon äskeisen dian lempari. Kymmenenvuotias öö, Evert löytää äidin, äidin vaatekaapin perältä vanhan lentäjän lakin, ja kun tästä kysyy äidiltä, niin äiti menee vaikeaksi, mutta kertoo kyllä, että lakki kuuluu eräälle miehelle, joka itse asiassa on Evertin isä. Ja Evert on tästä aika yllättynyt, sillä hän on aina luullut, ettei hänellä ole isää ollenkaan. Niinpä tänne kesäloman aikana, mikä tässä on meneillään, niin Evert päättää oppia lentämään, sillä hän on päätellyt, että hänen isänsä on teräsmies, ja näin ollen hänenkin pitää osata lentää. Lisäksi toisena tehtävänä pitää löytää tämä isä. No kirjan toisena päähenkilönä toimii tyttö nimeltä Ponilia Buber, jonka vanhemmat on kamalia pinnallisia hyypiöitä, ja jotka on erottaneet tämän Punilian kaksoissiskostaan Kuniliasta, Nämä puuperit, nämä vanhemmat, on ihan hirvittäviä tyyppejä, jotka jättää jälkeensä pelkkää tuhoa, tuhoa ja onttoja ihmisiä. Ja nyt ne on muuttaneet samaan kaupunkiin, jossa tämä Evert asuu. Nämä kaksi tarinaa sitten törmää toisiinsa siellä, siellä kaupungissa ja sitten sitä syntyy seikkailu, joka tosissaan vetäisi mukaansa. Että monen kirjan kohdalla, mitä mä luin noita, niin oli vähän silleen, että ei, se jäi nyt kesken tänä lukupäivänä, että mun on pakko jatkaa sitä vielä niin kuin omalla ajalla. Mutta tämä oli siis semmoinen, että tosissaan niin vetäisi mukaansa ja se oli todellinen yllätys. Jotenkin mä en, miksi mä en odottanut tältä tosiaan. Ja sitten tässä on nämä Sari Airolan ihanat kuvat. Mä oon aina tykännyt Sari Airolan kuvituksesta ja sitä saisi mun mielestä aina olla vain enemmän tässä Evert ja yläkerran täti Malmsteen. Tämä on ihana tämä Malmsteen, se on siis entinen merimies, merinainen. Joo, tästä tykkäsin, ehdottomasti menee vinkkaukseen. <coughs> Öm, David Walliamsin kirjoissa Paha saa aina palkkansa ja paha on yleensä aikuiset ja sillä tavalla hyvin roalttaalmainen. Tässäkin kirjassa on tosi paljon ilkeitä ja inhottavia lapsia halveksuvia aikuisia, jotka saa sitten ansionsa mukaan. Tämän kirjan päähenkilö on 11-vuotias poika Ned. Ja Nedin isosisko on myös näiden aikuisten tapaan kammottava tyyppi ja hän on kerännyt tämän tota, isosiskon lempipuuhaa on tämän Nedin kiusaaminen ja kepposten keksiminen. Ja tässä hän on kerännyt tämmöisiin lasi lasipurkkeihin kaikkea kamalaa törkyä. Ja hänen suunnitelmanaan on siis tehdä näistä, heittää nämä kaikki kylpyammeeseen ja sen jälkeen vaahtoa päälle. Ja sitten se net menee sinne ja voi kamalaa näiden kaikkien inhottavien asioiden se lilluu. Mutta onneksi tämä net sitten keksii tämän kujeen ennen kuin se tapahtuu. Ja hän päättää itse tehdä sen ja hän sekoittaa kaikki nämä mönjet siellä kylpyammeessa. Ja sitten siitä syntyy tämä supersankari Lima, joka on vähän niin kuin Aladdinin lampun henki ja toteuttaa kaikki tämän Nedin toiveet. Hyvin tämmöinen David Williams. Tyyppinen, tyyppinen kirja yllättäen, koska se on sen. Tota, um, ja tosiaan se, se, tosiaan sitten se netsillä lopussa kostaa kaikille näille hirveille aikuisille, aikuistyypeille. No sitten kaksi viimeistä tämän dian kirjaa oli nämä Unissa lentämisen opas ja Kun isoäiti lensi. Ja näissä tosiaan ei käytetä limoja eikä mitään muutakaan härveleitä tähän lentämiseen, vaikka ei olla edes supersankareita. Näitä kirjoja yhdistää, että kummassakin päähenkilön vanhempi, vanhemmat lähtee matkoille ja jättää lapsensa sukulaisen huostaan. Ja molemmissa nämä päähenkilöt alkuun on sitä vastaan ja inhoa näitä suunnilleen että sukulaishenkilöitä, kenen huostaan heidät jätetään. Mutta tarinan edetessä näistä tyypeistä sitten tietysti paljastuu uusia puolia ja sitten nämä tota, päähenkilöt ihan viihtyykin siellä. Unissa lentämisen oppaassa ää, valo joutuu tätinsä Maijan luokse ää, kun vanhemmat lähtee häämatkalle ja valo on siitä hyvin näreissään, koska hän on heidän perheestä se, joka on aina halunnut lentää, ja nyt sitten vanhemmat on ne, jotka pääsee sinne lentokoneeseen. Mutta tämä Maija Tätipä opettaa valon lentämään, mutta unissaan. Tämä Maija antaa kyläilyn jokaisena päivänä valolle jonkun ö, ohjeen, kuinka tässä unissa lentämisessä onnistuu. Ja nämä olivat kyllä mielenkiintoisia nämä vinkit. Ö, tekisi mieleni niin itsekin kokeilla, mutta en ole vielä ennättänyt kokeilla unissa lentämistä. Tässä kirjassa on selvästi viittauksia Maija Poppaseen, jollainen tämä Maija täti selvästi on. Hän on aikanaan kaitsenut Englannissa lapsia ja osaa tosiaan sit lentää unissaan sillä sateenvarjon avulla. Tämä valo puolestaan kohtaa siellä unissaan muun muassa kuvataiteilijat Mark Chagallin sekä Leonardo da Vincin. Ja on aika hienoa. Öö, niin, ja sehän näitä yhdistää, että molemmissa kannet on aika ankeita. En usko, että on ehkä semmoisia ihan heti lasten, että tuskin näihin nyt ensimmäisenä tarttuu kansikuvat olisi kummassakin voinut olla mielestäni houkuttelevammat. Öö, no sitten tämä Sandelinin kun isoäiti Lensi oli, tota, tai on itse asiassa ruuna per junior ehdokkaana, sehän päätetään vasta helmikuun alussa, kuka sen voittaa. Tässä yhdeksänvuotiaan Joelin vanhemmat lähtee työmatkalle ja jo, tyrkkää Joelin siksi aikaa mummon luokse. Ja mummo on tietysti Joelin mielestä tylsä, tylsä ja ankee. Ja sitten paljastuukin, että ei se olekaan, sille kasvaa siivet. Ja sitten se mummo pääsee tekemään tuommoisia pieniä supersankaritöitä. Ja Joelkin pääsee lentelemään tämän mummon mukana sitten tuolla Helsingin yllä. Öm, jotenkin mulle jäi semmoinen olo, että multa meni jotain ohitte, että tästä olisi pitänyt ymmärtää joku, että minkä metafora noi mummolle hetkellisesti kasvaneet siivet on. Tai jotenkin, että miksi ne tuli ja miksi ne meni. En, en mutta mä jotenkin jotenkin keksinyt tai päässyt, päässyt, siihen sisälle. Molemmat aivan ok. En ehkä nyt ensimmäisenä niitä vinkkaisi. Katsotaanpas. Joo, voi vitsi. Mä lähetin tämän diaesityksen jo kauan, kauan sitten eteenpäin, niin sen takia teräsmiespoikaan ei ole tullut vinkkauslappua päälle, mutta ehdottomasti sellaisen ansaitsee. Tosi hyvä oli se. Etsiväkerhoja ja mysteereitä Öm. sisältää tosiaan siis erilaisia etsiväkerhojen, salapoliisien, Siis, nämä kirjat ovat erilaisia: etsiväkirjoja, salapoliiseja, seikkailuja ja mysteereitä. Totta, ää, kaikissa paitsi seikkailijat sarjassa ja palavan kaupungin lapsissa on mukana jonkinlaisia maagisia elementtejä. Ja tätä seikkailijoita lukuun ottamatta kaikki on siis kotimaisia. Ja kuten näistä kansikuvista ehkä pystytte näkemään, niin kaikissa on myös pääosissa kolmeen kimppa, vaikkakin tässä mysteeriengissä on sitten spesiaali jäsenenä yksi iso täti. Seikkailijat ja kirottu linna, niin tässä tämmöiset serkukset Lara ja Rufus lähetetään kesäksi isoisänsä veljen Herpsedan luokse. Herpsetään on ja erakkomainen ja asuu linnassa, josta liikkuu huhuja, että se on kirottu. Ja lisäksi liikkuu huhuja, että sinne linnan maille on jonnekin piilotettu aarre, ja näitä sitten Lara ja Rufus sekä myöskin linnan tiluksilla asuvat Tom sekä Laran border collie alkaa sitten selvittelemään kirousta ja etsimään aaretta. ja sitten sinne tiluksille ö, eksyy myös epäilyttävä tutkija tutkijakaksikko, joilla tämä aarre siintää silmissä. Kuulostaako tutulta? Tämä tosiaan on hyvin, hyvin viisikkotapainen ainakin tämä eka osa, ja eväitä syödään tässäkin vähintään yhtä paljon kuin viisikossa, eli voi suositella hyvillä mielin kaikille viisikon lukijoille ja samantyyppistä etsiville. Juha-Pekka Koskisen, Sanna Nykvistin tai ekassa osassa ollaan kirjastossa myöskin, kirjaston kiusanhenki, sisarukset Niko ja Mimosa asuu talossa, jossa vaatekaapin takaa aukeaa salakäytävä, jonka toisessa päässä asuu heidän ystävänsä Iivo, ja tämän salakäytävän varrella on sitten myös näiden ystävysten kokoontumispaikka. Nämä on kaikki kiinnostuneita outouksista ja kummallisuuksista, ja niinpä heidän mielenkiintoissa herää, kun he kuulee, että kadun kirjastossa kummittelee. Öö, ja ne päättää tosiaan selvittää tämän kummit, kummittelun öö, arvoituksen. Ja tosiaan tähän jengiin liittyy sitten tämä, tämä, iso täti Elina, sillä sillä on hyvä tietämys kummituksista ja yliluonnollista outouksista. Ja lisäksi sillä on laaja kotikirjasto, jonka uumenista löytyy tietoa vaikka mistä. Erityisesti pidin siitä, että jo eläkeytyneestä kansalliskirjastonhoitaja Kai Eekholmista on kirjassa tehty haltia, joka on loitsinut kansalliskirjaston ympärille tämmöisen suojamuurin, että sinne ei pääse kukaan kummittelemaan. Lisäksi tässä ylistetään kirjoja ja lukemista, varmasti aivan hyvää tuollaisille kolmosnelosille. Öö, Timo Parvelan ja Mari Luoman Melkein mahdoton tehtävä mm, on siis uusi sarja, jonka ensimmäinen osa on merkitty lapsi. Tässä 12-vuotias Elias, ei tiedä kuka hän on, tietää ainoastaan, että hän, hänet on vauvana hylätty kaatopaikalle ja hänen nilkkaansa on tatuoitu tähtikuvio. Tämä Elias on koko ikänsä asunut äh, Ilkeän Paula-tädin luona, vaikkakaan tämä Paula ei ole hänen oikea tätinsä, vaan, vaan tyyppi, joka on löytänyt hänet sieltä kaatopaikalta ja siitä asti antanut tämän Eliaksen asua luonaan röttelössä, niin siellä siivouskomerossa. Ja sitten Eliaksen elämässä tapahtuu yllättäviä asioita, jotka sysää hänet seikkailuun näiden ystäviensä kanssa. Öm. Hyvin tämmöinen Harry potter alkuasetelma, siis orpo-poika, jolla on ihossaan kuvio, kuvio, jonka merkitys on aluksi mysteeri ja joka asuu ilkeässä sijaisperheessä ja komerossa. No tämän kirjan loppupuolella on sitten enemmän skifimäisiä elementtejä ja on mahdoton sanoa vielä, että muuttuuko tämä jatko-osien myötä sitten puhtaaksi skifiksi. Tämä Mari Luoman kuvitus on tietysti upea. Mari Luomahan on tunnettu näistä ähm, apua, apua, Roomio ja hirviöt sarjeksistaan, jotka myös on hyvin suositeltavia ehkä huomispäivässä niistä sitten kerrotaan. Öö, joo, eli tosiaan tässä nyt mm, tämmöinen ehkä vähän tumma, tumma kuva näistä, tai esimerkki näistä Mari Luoman kuvista. Yes, timo Parvelalta ilmestyi viime vuonna seitsemän uutta lastenkirjaa. Ihan käsittämätön määrähän Hän on vuodesta toiseen tuottelias ja hatunnosto siitä Timo Parvelalle. Ja tuon melkein mahdottoman tehtävän kakkososa savuna ilmaan on tulossa juuri. No niin, olen jo ylittänyt aikani ja monta kostia mulla vielä oli. Tämä on aina tätä, pahoittelen. Öm, Revontoli tuli efekti ja oranssit tiput on puolestaan harriveistisen opus. Tämä harriveistinen on tuttu kotitekoisen poikapändin alkeista, eikö vaan? Joo. Tota, Öö, tässä on 10 vuotias Valentin, joka on tosi tosi arkatyyppi, arkapoika ja sillä on tosi pelokkaat ja ylisuojelevat vanhemmat. Valentin ei muun muassa yksin pääse pihalle ja hänet saatetaan kouluun ja saatetaan koulusta pois. Ja tota, sillä ei ole yhtään ystävää ennen kuin eräänä päivänä sitten kotiin tullessaan Lähilammen. Sorsat on muuttunut oransseiksi, mutta melkein oudompaa on se, että kukaan muu kuin Valentin ei näytä huomaavan tätä muutosta, kunnes sitten kaksi tämmöistä tyttöä myös pysähtyy siihen lammelle ja ihmettelee sitä, vaikka kukaan muu ei tosiaan huomannut tätä, tätä muutosta, niin sitten Valentin ja nämä kaksi tyttöä ystävystyy ja alkaa selvittää tätä, miksi nämä sorsat ovat muuttuneet ja miksi ne näkee muitakin asioita, mitä muut ei näe. Ja tosiaan Valentin saa näistä tytöistä sitten ensimmäiset ystävänsä. Tämä sijoittuu Tampereen Haapalinnaan. Ja tämän kirjan lopussa, tämä oli muuten ehkä vähän turhan pitkä, vähän turhan vähän kuvia, mutta tässä lopussa oli twisti, jota en olisi arvannut, aika semmoinen hienokin, hyväkin twisti, jota, joka tosiaan sitten niin kuin nosti, nosti mun silmissä tämän kirjan arvoa. Mutta olisi tosiaan hyötynyt mun mielestä siitä karsimisesta, ja runsaammasta kuvituksesta on aika tämmöinen paksu. Kakkososa, revontuliefekti ja hyppykeppien kosto on tulossa nyt keväällä. No niin, onneksi pahoittelin. pahoittelin, jo etukäteen. Tota, viimeisenä kirjana tässä dialla on, tota, aha, niin no, toi ei ole enää päällä eikä tarvi ollakaan, on tosiaan Runeberg Junior ehdokkaanakin oleva Roopelipastin Palavan kaupungin lapset. Tämä on historiallinen romaani, joka sijoittuu vuoteen 1827 ja Turkuun ja syyskuun alkupäiviin, jolloin syttyi Turin, Turun, Turun suuri palo. Tässä tarinassa tapahtumia seurataan sisarusten Peterin ja Huldan sekä heidän ystävänsä Jaakon näkökulmasta. Kirjan alussana lapset viettää normaalia elämää. Peter käy kolmikosta ainoana koulua sillä heidän perheensä on melko varakas ja tämä Peter on poika. Huldaa opetetaan kotona heidän äitinsä ja perheen mamsellin toimesta, sillä tytöillä ei tuohon aikaan ole kouluun mitään asiaa, vaikka tämä Hulda koulutuksesta haaveileekin. Myöskään Jaakko ei pääse kouluun, vaikka onkin poika, sillä hänen perheensä on puolestaan köyhä eikä pysty maksamaan koulutuksesta. Tämä Jaakko toimii päivisin professorin oppipoikana, mikä on kyllä mielenkiintoista, mutta mieluummin tämä Jaakkokin kävisi koulua. No, lapset elelee normaalia elämäänsä ja kaikki muutkin turkulaiset, kunnes sitten eräänä syyskuisena iltana palosaa alkunsa talon ullakolta. Ja täällä puutaloista tiheän rakennetussa kaupungissa leviää kulovalkeen tavoin polttaen tieltään kaiken. Tämä ei ole samalla tavalla niin kuin mysteeri tai etsivä kerhokirja kuin nämä muut tällä dialla, mutta tämä kolmikko saa professorilta tehtäväksi pelastaa tältä palosta mittaamattoman arvokas kirja Tuomiokirkosta. Ja siitä tuleekin sitten seikkailu, kun tämän kirjan saa ensin käsinsä eräs pitkäkyntinen. Mä tykkäsin tästä kirjasta tosi paljon. Tämä oli ehdottomasti näistä mun suosikki. Tota, jotenkin tätä seuras ihan tosi silleen. Tämä on tosi semmoinen trillerimäinen, että seuras ihan henkikurkussa, että mitä näille tyypeille ja mitä näille hahmoille, mitä tässä on, niin, niin tapahtuu. Ja tota, Tätä ehdottomasti tuun suosittelemaan ehkä tuollaiselle 5-6 luokkalaisille, koska kaikille tosiaan ei käy kauhean hyvin. Tämä on tosi realistinen ja jotenkin, että en ehkä ihan pienille, pienille tätä suosittelisi. Toinen osa Rauniokaupungin lapset ilmestyy tänä vuonna. Ja sieltä taas tuommoiset, mitkä nyt oli sitten tuommoisia, mitä voisin vinkkaukseen ottaa. No nyt päästiin jo viimeiselle dialle, missä mun muistiinpanot menee. Tässä keskiössä on harrastukset ja ystävyyssuhteet, ja kaikki nämä on kotimaisia. Ja näissä kaikissa on tosiaan molempia harrastuksia ja ystävyyssuhteita. Nämä kaksi ensimmäistä, eli merijalo ja Helena Meripaasi näissä kirjoissa, Nämä voisivat olla niin vähän nuoremmillekin lukijoille, ehkä kolm kolmannesta luokasta eteenpäin loput kolme on sitten tuommoista vitos-kutosten matskua ehkä. Öö, näissä sitten ponimaata lukuun ottamatta mikä pisti silmään, öö, niin kaikki asuu tosiaan näistä tyypeistä vaan toisen vanhemman luona ja kaikissa näissä kirjoissa siitä tavalla tai toisella myös kipuillaan. Öö, osassa ei tiedetä ollenkaan, kuka se toinen vanhempi on ja osassa tämä on toinen, niin jompikumpi vanhemmista on häipännyt ja jättänyt sen perheen. Terapiatalli Ponimaa on tosi, kaikkein, näistä, kaikkein ohuin näistä mun tota, esittelemistä romaaneista. Öm, tässä varpu tippuu hevosen selästä ö, ja paitsi että murtaa solisluunsa, niin myös saa trauman eikä suostu enää tota, jatkamaan rakasta ratsastusharrastustaan. Ja tämä on ehdottomasti täsmäkirja tämmöiseen, jos olet harrastanut ratsastusta ja on mahdollisesti tämmöistä sitten Tota, samantyyppistä, samantyyppistä, käynyt. ja se jäi siihen. Tässä on mun mielestä aivan saira ihanat kuvat. Ja tosiaan, koska tämä on niin ohut, niin tämä on ihan nopea lukuna. Ja mun mielestä tämä oli ihan ok, tämmöinen terapiakirja. Mutta mikä tässä ärsytti, niin tämän varpun äiti ja sitten toinen, eräs toinen äiti niin pui tässä tosi tarkasti tämän varpun just niitä traumoja. Niin ja mitä, minkälaiseen hoitoon hänet nyt pitäisi viedä. Että vähän silleen, että en mä usko, että niitä lapsilukijoita tosiaan sitten semmoinen napostelee ehkä. Öm, no sitten tämä on aivan sairaan ihana. Oli ihan ehdottomasti mun yksi tämän vuoden lempari Helena Meripaasin Kaisla ja Isla ja Pystykorva Talvi, joka on Runeper Junior ehdokkaana. Öö, tässä Kaislan. Kaisla asuu isänsä uuden perheen luona Helsingin lähiössä, sillä äiti, jonka luona hän ennen asui, on kuollut. Ja Kaisla ei tunne kuuluvansa tähän uusperheeseen, sillä tässä isän uudessa perheessä on kaksi pientä lasta, joista lähtee hirveä ääniä, jotka vaatii kauheasti huomioon. Ja Kaislan ainoana lohtuna on sitten tämä pystykorva nimeltä Kasmir. Ja samaan lähiöön sit muuttaa ö, Isla, jonka vanhemmat on eronneet, ja Isla asuu kaksin isänsä kanssa. Ja äidillä oli ennen koiran kasvatustoimintaa, mutta nyt äiti ja koiralauma on muuttanut muualle, ja Islalle ja isälle on jäänyt ainoastaan yksi koira. Ja, ja sitten kohtaa, Kaisla ja Isla koiralenkillä, ja siitä alkaa sitten orastava ystävyys, kun molemmat on koirarakkaita. Tämä on tosiaan tämän sarjan ensimmäinen osa ja koira rakkaalle ihan ehdotonta lukemista. Tai toisaalta mietin, jos asuu tämmöisessä uusperheessä ja ehkä kipuilee siitä, niin tästä voisi saada vertaistukea. Ö, erottamattomat on seuraavan osan nimi ja se tulee ehkäpä helmikuussa. Tosiaan yksi mun suokkareista oli tämä. Öm, no sitten ja kökkö on aloittanut molemmat tota, tämmöiset jalkkissarjat. Öö, kummassakin näissä tosiaan siis pelataan jalkapalloa ja kummankin päähenkilönä on yksinhuoltajan kanssa asuva kuutosluokkalainen. Kökön kirjassa Niki asuu äidin kanssa, Kuutin kirjassa Iida asuu isän kanssa. Tässä pal kököön pallo on pyöreä Niki Dandi kirjassa. Niki on muuttanut äitinsä kanssa Tampereelta Santakylän pienen kaupunkiin ja täällä ykkösaihe on jalkapallo. Öö, ja tota, tämä Nike ei olisi tipan vertaa kiinnostunut jalkapallosta, mutta täällä Santakylässä on pakko olla. Se on tyyli ainoa asia, mitä heille koulussakin opetetaan. Matikan tunnillakin lasketaan vaan jotain maali tilastoja ja ö, mahdollisuuksia ja näin, että tosiaan jokaisessa oppiaineessa on keskitytty vain siihen jalkapalloon. No, Nike tosiaan tykkää jalki, jalkiksesta ja ei ole siinä myöskään kauhean hyvä, mutta sitten tällä Nikin äidillä onkin salaisuus, joka heilauttaa tämän Nikin elämän raiteiltaan ja jalkapallo saa aivan uuden merkityksen hänen elämässään. Tämän kirjan käänteet on kuin jostain sadusta. Ö, ja tota, tämän Nikin isäksi paljastuu niin Suomen ykkösjalkapalloilija, ja tämä ei ole mitään spoilausta, koska niin vähänkään kirjoja lukeneet arvaa tämän vistin kyllä niin ihan ensimetreiltä. Öö, tässä silminpisti pari kohtausta, jossa Niki tuijottaa myyjätytön isoja rintoja, ja myös tanakoista sukkahousujen verhoamista sääristä, liian pienistä topeista ja silmiinpistävän seksikkäästä pukeutumisesta kerrotaan. En tosiaan tiedä, onko tämä nyt asia, mikä niinku tuommoisia varhaisteinejä kiinnostaa ja mistä he innostaa. Musta se tuntuu päälle liimatulta ja turhalta. Öm, onnenpotku on tosiaan sitten puolestaan tämä kuutinsarja Ja sen ensimmäinen osan peli on alkanut Iida. Iida rakastaa jalkapalloa ja koulussakin paras, parastaan välitunnit, kun pääsee pelaan jalkkista. Iida asuu isänsä ja isoveljensä Eemelin kanssa niin pienellä paikkakunnalla, että siellä ei ole tytöille omaa joukkuetta, eikä tämä Iida ole koskaan siis pystynyt varsinaisesti harrastaa jalkista, kunnes sitten tänne tota kylälle muuttaa uusi perhe, jonka äiti alkaa sitten valmentaa tyttöjäkin. No Jalkapalloa harrastaa tässä myös valmentajan aika söpö poika Iivo sekä oman luokan Leevi, joka osoittaa yllättäen kesän jälkeen kiinnostusta Iidaa kohtaan. Eli tässä on sitten jo semmoista niin kuin ihastumisteemaa, mutta tosi paljon hienovaraisemmin kuin tuossa Kökön kirjassa. Ja tässä tosiaan siis äiti on muuttanut pois kotoa ja Iida on hänelle tosi vihainen ja toki myös sitten ikävöi tätä. Mun mielestä aivan kiva, kiva sarjan aloitus oli tämä. Jalkiskirjoja kysytään paljon ja näitä niin kuin tuleekin enemmän, että harmi, että esimerkiksi joku jääkiekko, niin siitä sitten vähemmän tämmöisiä lasten romaaneja tulee. Ah, tosiaan piti siis sanoa, että lopussa opetetaan jalkkistemppu ja kerrotaan muun muassa jalkapallojoukkueen pelaajien rooleista. Ai että, kun mulla menee hienosti vartti ainoastaan mennyt tota yliaikaa ja viimeinen kirja tulee tässä. Onneksi tämä on nyt tämmöinen loppukevennyskirja tota, Maria Kuutti, jolla aloitin, tosiaan Maria Kuutin oli siis se mennään jo pilkille, niin mä myös lopetan. Roope Make ja Lusikatesti on viimeinen mun esittelemä kirja. Tämän päähenkilöt on tosiaan Roope ja Make, ja molemmat on siis kutosluokkalaisia. Ja tota, tämä on runsaasti kuvitettu ja nopea lukuinen. Kutosluokka on vasta alkanut ja jännityksen aiheita piisaa. Tekeekö terkkari pelätyn lusikkatestin tarkastuskäynnillä ja saako Roope enemmän positiivisia kuin negatiivisia vilmamerkintöjä? Äiti on luvannut harkita luvan antamista mopo-ostokseen, jos näin käy, mutta tiukassa on plussat, kun parhaana ystävänä on Roope, joka toimii ennen kuin miettii, Öm. Öm. ja elo luokassa on sen takia tosi haastavaa välillä. Mun ennakko-odotukset tätä kirjaa kohtaan oli hyvin nollassa. Olin ajatellut, että teemat on kulahtanut alapää läppää, mutta toisin kävi. Toki tämä lusikkatesti on tässä semmoisena. Lusikkatestin pelko on kantava teema kirjan loppuun saakka, mutta on muitakin. Tämä roupen paras ystävä Make selvästi kaipaisi semmoista yksilöllistä opetusta, sillä hänellä on keskittymishäiriö. Ja Roope joutuu tässä niinku sijaiskärsiäksi näiden makeen tempausten vuoksi, mutta ystävyys kantaa ja lopuksi vaikuttaa siltä, että make on saamassa myös apua tähän, tähän ongelmiinsa. Ää, Roope kipuilee yksi äitinsä kanssa raha-asioiden keskellä ja äiti ragee tästä tota, makeen, makeen ystävyyssuhteesta eikä ymmärrä mistään mitään. Mutta syvistäkin teemoista huolimatta tämä on silti kepeä ää, kepeä ja nopealukuinen kirja ja Anne Muhosen hyvät kuvat vie eteenpäin. Mäpäs nyt jonkun tämmöisen tältä näytön. Tältä näyttää Anne Muhosen kuvitus. Tämä on tällä dialla, sillä nämä pojat myös harrastaa intohimoisesti intohimo sählyä, mutta siis se piti näyttää, että tässä tosiaan oli myös tämmöistä niin tämän tyyppistä. Näin, tässä sitä pelätään, että minkä takia terkkari vie ruokalasta kaikki lusikat ja tosiaan sitä lusikkatestiä Testiä sitten pelätään. No niin, en pahoittele enää, sillä tein sen jo aluksi. Tässä loput, a, tota... tässä noin kaikki mun mielestä nämä loput oli ihan hyviä, ei muuta kuin vinkkauksen vaan sitä kohti. Tässä oli loput lasten kuten sanottu, niin näitä ilmestyi viime vuonna ihan älyttömästi. Yhteensä siis 41 nimekettä oli näitä uusia, kun vuonna 2020 niitä on ollut 33, eli melkein 10 enemmän. Ja näitä en siis ennättänyt lukemaan. Osa harmittaa tosi paljon. Siellä oli se paljon semmoisia, mitä olisin halunnut lukea. Lukekaa te ja mäkin voin toki niitä lukea, vaikka ei kirjakutsut tänään olekaan edessäpäin. näin. Kiitos.